Moro vaan taas, juu. Tää perkutso on jo nyt siinä vaiheessa, että se pitäisi varmaan päräyttää käyntiin. Tuolla nyt suuttimet on laitettu kiinni. Toi paluulinja tuolta oli varsin kettumainen laite. Noi kupariprikat tuonne noihin paluulinjan ruuveihin, kun siinä oli suutinputkia tuossa tiellä. Meillä on mistään oikein suoremmat mahtuu luontevasti. Niin tää nyt varmaan tarvitsi päräyttää käyntiin. Suutinputket on vielä yläpäästä löysää, kun ne oli tuolta alapäästäkin löysää. Niin hiukan pyöräyttää sitä ensin, että suutinputket ilmaantuu, koska tässähän oli joku massa tiivistä tässä. Pakosarja laipasi sitä tiivisteen ryönää. Nyt on tuolla. Sitten tuolla pakosarja sisällä. Nää pinnapultit, nää tie vanhat. Mä ne jenkapakaa putsasin, niin ne on ihan... Ihan kyllä mielestäni järkevän näköiset 7-16 UNF pultit, niin noit jää kyllä vanhaksi noit, mutta sieltä tarvitsee nyt roskat poistaa. Sen tähden mä en ole tässä mitään moottoriöljyä enkä mitään vielä laskenut poieskaan, kun tuolla sorvari kaverin tykönä tuossa käväsin ehtoopäivällä tämän kanssa. Niin Jyrsi Mesko. No ei otettu kyllä kuin 0,5 milliä pois. Niin on suora pinta täällä niinku pulttilinjan, pultin keskikohda, sisäpuolon kautta tai jo suora pintaa. Näin ulkonurkille ei ole paskan merkitystä sitten nää tuenna ja vahvuuden kannalta. Niin ei otettu sitten suotta sen enempää. Kun ei siitä ole mitään iloa, aikaa vaan olisi mennyt. Niin, pitäisi nyt käyttää toi moottori sen verran, että siellä ne roskat poistuu, niin saa lyödä tämän uupinuupin paikalleen ja turpoin ja sitten tämän pakoputken lähdön ja ruvet katsomaan niitä öljyn meno paluuputkia. Kävi hytikkaliikkeessä hakemassa samaa reisulla. No, katsoin miten tämä onnistui, tämä putki, että onnistuuko se yksi mittaisen vai joutuuko se pilkkomaan. No, jostain kohtaa se on kuitenkin katkaistava. Niin tommonen putki taivuteltiin ja sit otin suoraan putkeen ja noita helmiliittimiä saa tehty sit tuolta. Täältä öljysuorttimen pohjasta. Mä käytän tämän jalan irti. Teen tonne G38 kierteen ja sinne nippeli ja siellä lähtee sit jäykällä putkella turpolle voitelu. Paine, ettei tulis letkua tuohon. Katsotaan, kuin se onnistuu. Se nyt on ihan täys arvotus vielä. Mut se nyt pitäis tossa sen verran pöräyttää ilmata. Ja nyt uudet kärjet on paikallaan, niin että tuolta pakosarjasta tulee ryönä pois. Ei tarvitseeko muutama sekunnin pyräyksen, niin se on puhdas, ettei ne ryönät ja tiivisten kappaleet. Siellä on semmosia niinku, varmaan tommosia niinku kynnenkokkoisia tiivisten kappaleet tuolla. Millä niitä siellä ronkit, ei millään. Ja niin muuten jutosta. Ja joku kommentti oli tuosta. Täällä oli tää pieni hikoilu täällä imusarjan tiivisteessä. No tässähän tää
tiiviste. Tehän on tämmönen alumiini lämpösuojapelti. Se on yksimittainen toi tiiviste. Et siinä on imu- ja pakosäären tiiviste, niin kuin kaikki samas. Jos se meinaa vaihtaa, nämä pitäisi molemmat käyttää auki. Ja tiiviste on niin kuin tää. Ja menee tonne. No, näkyykö se tuolta mitenkään hyvin? Tuo, missä vaalea vaihtuu tummaksi. Se on täältä tonne asti. Samaa palikkaa ja moottorin päästä päähän. Yhtenäinen alumiinipelti tiiviste. No, katsotaan, koitetaan pyrähtääkö se. Se nyt on vielä ilmaamatta, no tarvitsee hiukan startille pyöräyttää, että saa ilmattua. Sitten me päästään laittamaan nää paikkaansa. Tätä pintaa ei tarvinnut kaulikoa, se oli. Tää pakosarjan puoleen lähtö, se oli. Tää 15 mm laippa, se pysyy suorana. Joo. Samaten kuin toi pakoputkin lähtölaippa, niin sekin pysyy suorana. Johtuu varmaan siitä, kun se tälleen näin, että tuo reikä tuolla on jonkun verran ehkä pienempi kuin tämä putki ja paikotellen toi. Putken hitsaus tuli tänne melkein kesken laippaa, eikä tonne reijän reunaan. No, kohta nähdään ehkä. Nähdään, jos nähdään.